Okei, äsken me syötiin aamupala ja pistettiin meidän hiukset. Ja... Okei, tätä ei pysty kääntää. Ja nyt me meikataan ja me lähdetään sitten treeneihin. Sitten, joo, jossain kohtaa. Me ollaan nyt matkalla aamupalalle ja herättiin ja kävin suihkussa ja me tehtiin jotain aamutoimia, mutta en oikeastaan tehnyt. Mä tein vaan skincareit ja puin. Joo, mäkin tein skincare ja puin. Näin varmaan mun tossuista läpi. Ja puin ja pakkasin treenikamat, koska menen nyt aamupalalle. Nyt me ollaan aamiaisella. Nam nam. Oikein maittava. Miten mä sanon, mikä halli tää? Kello on nytten 18 ja olemme tullut nytten Cheerleaders hallille ja aloitamme nytten lämpän. Hyvä. Nyt on Verkka Donet ja meni ihan hyvin, tai tosi hyvin oikeastaan. Ja se on sitten nyt hotellille tunniksi laittautumaan ja sitten siinä ihan kisalämpö. Joo. Joo, se oli siinä, kiitos. Mä en osaa puhua kameralle. Uulak on valmiina, se lepää. Se on aina valmis. Vile asussa. Onks tää meillä asussa? Oh. Treenattu tai tehty tämmönen lämpä. Ja sitten me mennään nyt hotellille vielä vikat laittautumiset tekemään. Joo, ite en ole vielä siis aloittanut laittautumista, mutta kyllähän se on hyvä aloittaa. Kyllä se hyvä. Just näin. Mä oon tehnyt 1/4 ehkä sanoisin, että näin. Sulla on noi luomet ja tommonen fleda, noi jotenkin sopii yhteen. Kiitos, hei. Mä oon tehnyt tän kaiken. Näihin meni noin puoli tuntia meni näihin. Että aikaisia saavutus ja enää luomet ja glitteri. Multa puuttuu kaikki siis. Joo. Ripset kai on. Ripset on, koska hain pidennykset. Okei, mikä fiilis? Ihan sika hyvä ja oli hyvä lämpö, mutta oli aika kuuma kyllä tuolla hallissa. Joo. Hei, me ostettiin tonkot eilen, niin tulee tonkkareveä. Okei. Mä laitan tällä nokot. Joo. Joo, mulla oli aamulla tässä nokot. Ja sit Helmi vaan itse varmasti kävelet sinne metsään ja saatanen. Se oli mulle so mun ja mun vede. Niin vaan. Mut mä annan Liljelle nokon nyt. Joo. Okei. Noin upeet. Lähtee molemminaan. Tässä on joku tommonen vesiputous, ihan kuin ois, ihan kuin Särkänniemellä ois. Mulla ei edes kastunut. Tykillä sisään. Mä after ulkona käyminen siis. Me ollaan nyt valmiita ja me lähdetään nyt hakemaan glitteriä. Ja mäkin olen saanut luukin päälleni. En tiedä mitä tossakin sitten näkyy. Juomaan mukana. Uudet eilen ostetut pillit. Sielläkin on. Ja nyt täällä alkoi taas sataa, just käveltiin tähän pihalle, mutta nyt on lenkkilossat, niin ei oo niin paha. Joo. Svetaria vielä vähän kostaa. Me ei pääsekään kulkea hissillä koskaan. Mistä on likalevy? Tässä valossa näkee, että ei oo bronzeria niinku siis laisin. Siis missä on? Ei oo bronzer. Joo, mullakin ja mä tungin sitä vielä. Löydettiin vihdoin Jake ja muut. Ja saatiin glitteriä silmiimme. Ja nyt meillä on vähän silleen kiire, koska täällä on joku 7 hissiä, mitä pitää mennä, niin kiva.
hyvin, oli tosi hyvä semifinaaliveto. Ja nytten me ollaan menossa takaisin hotellille vai syömään tai jonnekin. Mennään ensin hotellille sitten syömään. Joo, ja on mäysää. Ja mä vetäsin tällaisen ja Todella hyvällä mielellä. joo, oli hyvä SC-kannustus. Mä sytyin todella paljon sitä katsoessa. Joo, oli tosi hieno. No moi. Tässä menossa lounaalle. Lihapulla pasta. Lihapulla vastaa ja tää bädi on täällä kanssa. Tää niinku... Kato. Ja sit... Ja siinä on väriä. Ja siinä on... Book me by DM, Instagram, Ella Kooma. Only 20 euros. Nee, 20 euros for friends. For friends and lovers. 30 euros from others, yes. Jaa. Tuo on ihana juoksena, mutta me ollaan normaalissa, äsken käytiin sittarissa. Joo. Tätä on päällä, mutta en suosittele yhtään. Mut ihan kiva. Joo, mulla ei oo tässä näin munia. Tää on mulla. Mulla on tätä. Ei oo tätä. Tämä. Mulla on tätä päällä ja tätä päällä. Nyt mennään sisälle Rossoon. Tuoksuu erittäin muokkaalle. Joo. Elikkä katsotaan mitä tulloo, Siellä Sarku kävelee taas hirveä turbovauhti päällä. Okei, me saatiin nyt meidän ruuat. Paitsi. Tossa on Tiia. Toi on mun ryhmätakari. Eli paras. Ja Veera. Veerakin on takari. Täällä on Lumia ja Emmi. Nousijat. Tämä on ainoa Niin. Onko kylmää siellä ylhäällä? Niin. Cold on the top. ja meini, ainut meini. Sitten ollaan minä nipsu. Saidit. Ensimmäistä ruokaa tullu. Siitä carbonaarat. Nami. Ai. Tää. Että. Nuunan ruoka. Neidyn sahkutumme. Ai ja. Tuuven puuttuu vielä, mutta kai sekin kohta saapuu. Onko se kohta tulee? Tässä on mun ruokani. Kana ja pasta ja ketsuppia ja lumpalla on sama. Tää on... Kaikissa pastoissa oli juustoa. Tai ei tukata siitä. Nyt me ollaan katsomassa finalistien julkistua. Ei. Niin, että olemme nyt katsomassa, että ketkä pääsevät finaaliin. Kyllä. Joo, ja nyt me ollaan tää... Koko jengi. Tää on koko jengi. Boom! Joo, ja Blackout on myös finaalissa, joten tämä on iloinen yllätys, että molemmat SC-joukkueet ovat finaalissa. Ja nyt... Näin on närpäkkeet ja nyt lähdetään chillaamaan. Okei, me käytiin äsken syömässä ja sitten me kuunneltiin palkintojen jako ja nyt me tultiin huoneisiin. Syömään karaa. Parasta, voitko kuvaa nyt? Kuka tän? Me ollaan iltapalaverissa. Äsken tehtiin yksi moshpitti. Joo, yksi moshpitti tehtiin äsken, mutta ette nähnyt sitä, koska... Sitä ei kuvattu nyt valitettavasti, anteeksi. Tuli niin nopeasti. Tuli niin, se oli semmonen ex-tompero moshpitti. Kattokaa miten mun nuttero meni.